Kiitos. Joo, tosiaan piirtelin ja niin kuin huomaatte, niin pystyy seurata silleen, että täällä nämä keskustelijat hyvin pelkistetysti, ei varmaan mitään oikeaa näköä kyllä havaittavissa. Ja sitten aina heidän puheenvuoronsa on sitten löytyy tuolle niin kuin pystypalkista siitä. Eli Jukka esitti kysymyksiä ja yleisökysymyksiä, niitä on tuolla vasemmassa laidassa. Ja Kirsin puheenvuorossa ainakin korostui kovasti toi raha-asiat ja muut. Ehkä semmoiset. Joo. Sitten Jaanalla oli näistä kattavista palveluista ja siitä, että kuinka eri pisteessä alueellisesti saatetaan olla ja johto pitää sitouttaa siihen työhön. Ulla-Kirillä oli hon hade såna här grejer att det tar mycket tid att utveckla de här service så att fråga om det där och sen just det här att mata in information i olika service. Ja sitten oli tämä ruohonjuuritason palveluesimies. Korosti tätä yhteistyötä ja niin, sitten oli nämä, että fyysiset jonot hävinneet ja ollaan siirrytty sitten puhelinpalveluun. Oh, Mikael sa någonting om att det är mycket viktigt att vi har koordination för de här olika servicerna också på svenska så att det måste vara tvåspråkigt för de här utvecklingsprogrammen. Och sen betonade han också det här, de är livslångt lärande och när det är fråga om de här elektroniska servicerna var det just att det måste vara en helhet så att det måste funka och synka. Och sen hade vi Sanna som pratade om tavoitteet, mitä olivat ne tavoitteet, joita kohti ne oppijat sitten menee ja sitten se kokonaisuus oli sielläkin se, mikä korostui ja ne, jotka on ulkopuolella, niin mitäs ne. Ja joo, se aikaisemman hankitun osaamisen tunnustaminen. Kuten tämä. No niin. Mutta katsotaanpa, mitä Linda tuumailee tässä meidän iltapäivä. No. Niin, just. Joo, mä laitoin ne molemmat nyt tähän samaan kuvaan nämä keissit. Että se on tämä Pohjois-Pohjanmaan Eloa ja siellä on tämä ryhmä. Ja paperia varmaan pyörii kaikella lailla. Sitten oli niitä neuvottelukierroksia piiripien pyörin, jossa selviteltiin niitä tarpeita ja järjestettiin sitä koulutusta. Ja tosiaan täällä sitä koordinointia tapahtuu. Aamulla
junassa todettiin, ettei se vaatimattomuus ole väärin sanottu. Joo, mä voisin sanoa tuosta viestinnästä tuli mieleen, että eilen illalla vähän tutustuin tähän teidän himmeliin ja täytyy sanoa, että mä vähän järkytyin ja mietin, että mihinkä ihmeeseen mä oon lupautunut, koska oli aika paljon PowerPoint-palkoita ja paljon kaikenlaisia pitkiä sanoja ja mä katsoin, että 40 hanketta ja mä mietin, että tänne kyllä mun verorahat meni, mitä ne tekee. En tiedä, onko tämän päivän perusteella yhtään se viisaampi, mutta toivottavasti te pystytte näiden kuvien avulla kertoa sitten siellä takaisin siellä pesäpaikassa, että miten täällä on sitten ne. No tässä on tämä Tainan esitys tiivistettynä, niin tosiaan ajattelin jo vain sitä elua nyt sitten täällä. Sellainen kuva vähän tuli, että toi Uusimaa saattaa olla hieman tämmöinen kaos. Yleisesti ottaen paljon kaikenlaista toimia ja muuta, mutta ehkä lähinnä varmaan sitä, että ennen sitä eloa kaiken näköistä pienempää kilkettä, joka sitten ehkäpä käsitikö oikein, että se elo niin kuin kokoaa sen kilkkeen. Ehkä, josta asiakas varmaankin hyötyisi. Ja sitten, jos sanoit, että rautalankamalli, niin tässä nyt on ehkä vielä sitten rautalankaisentimalli tästä elosta. Tyhjentäviä sarjakuvia.